suukko kivutta. Kaikkien kanssa. Joo, se on jotain kaikkea, kun Anni tekee. Koirat ei... Sä et mene sen kanssa. Koirat tekee ihan annekkaan koiran hyväksyttyä ähkäisiä. Ja mä oon tehnyt tämmöistä harjoitusta koiralle. Tää on monellekin kun mä Tuija rupeaa kiusaa. Se on niin sosiaalisesti koiran juttu. Se on sosiaalisesti, että tehdään tuttavuutta, että ollaan kavereita. Ja sit kun rupeaa nipistelemään, se yrittää evätä, että ollaan vaan kavereita. Ja lopulta käytiin vaan selälleen, että ratsutaan suolta. Miten sä mennä tuolle tuolta kavereita? Ja sit kun se huomaa, että se vaan kiusaa, sit tulee joku. Ai niin nähdäänkin. No tulee kyllä ikävä jos. Pitkä aikaa. Mikä ne, sä oot ottanut aina Essi ja kotiessi oli jo vanha. Ihan. Se oli jo vanha. Mut se ei oo sit kuitenkaan vielä tarpeeksi. No ei nähty. Saatiin sit täällä ensin. Ai jaa. Ollaan kuulolla. Moikka! Se on sitä niinku huomioimukseen. Mut sen ei pidä antaa. Niin kuin mä huomasin, kun toi mun kädessä, niin se seurasi silloinkin sen takia. Ja sit sen huomioimukseen oli siinä. Mutta se kertoo vielä selkeämmin meille sitten, että vähän vaikeutta saa mun suhtaan, että se haukkuu minua, eikä niin kuin sitten, että antakaa toi hampuu mulle. Niin se helpotti sitten siitä, että se vaikeutti sitä reaktioaikaa saamista, kun koiran lukemista se helpotti. Eli milloin se unohti sen pampun ja lähti ja haukkui mulle, niin se oli ihan varmaa, että se haukkuu nyt mulle, koska se pamppu oli tuolla. Otatko Miia ton koira siksi aikaa, että hän menee ensin kertoa? Sitten se oleellisin asia, mitä tässä opetetaan, on se, että tämä mies tässä on arka, sitä. Mutta se on ilkeä, se vähän käytös kärkkyys. Ja mitä oleellisin me opetetaan, aina kun haukut eteenpäin kohti sitä miestä, niin se väistää. Siitä se sai monta toistoa. Nyt ei vielä puhuta siitä, kuinka paljon se suuttuu, se koira. Se pikkusen suuttuu, mutta ei se mitään mahdottomasti paljon suuttuu. Mutta ennen kuin sitä haetaan, että se suuttuu mahdottomasti, niin sille pitää opettaa se keino, että toi tulee iholle, toi härkkii, toi nipistelee, se pidetään loitolla haukkumaan. Tän tyyppisiä harjoituksia tehdään niin paljon, tarkoittaa 5 harjoitusta, 6, 7, vähän riippuu yksilöstä, että ollaan varmoja siitä, että se koira tietää, että toi tulee iholle ja se lähtee. Niin sen jälkeen se tulee iholle sen verran kipapahti, eli ottaa vähän hiia vääntää tai jotain semmoista tekee. Se oikeasti jopa pikkusen sattuu tai jollain lailla ihmetyttää, että se vähän suuttuu, mutta se tietää jo siinä vaiheessa, miten tuosta järjestetään se ero. Sehän lähtee, kun mä haukun. Ja nyt se pulisti niin kovaa, että nyt se muuten lähtee. Niin silloin tulee se vasta se lopullinen taso, mitä saadaan, mikä on lopullinen. Mutta siis niin se todella se kehitys, että se oikeasti tulee pois siitä. Nyt se on riskiaalista hakea, koska se on niin raju, että yrittäisi hakea vielä enemmän. Mutta kun se vähän osoittaa sitä, ja se haukkuu ja tulee niin kohti, vähän suuttuu, yrittää tulla sormi, määräyskaan peruta. Se oppii sitä ajatusta. Todennäköisesti oppii aika paljon, mutta enemmän pitää niin voida. Ja sitten mun tehtävä on, kun sanoin tuossa aikaisemmin, että se koira haukkumisella kamppailua myös Martissa vastaan. Ja tuossa mä opetan sitä huomioon, kun se haukkuu niin kohti ja menin taakse, se kääntyi sinun, niin mä kääntin heti tilaisuudelle ja se tulee. Taas kun se tuli, minä menin pois. Se oppii just sitä, että tähän ei ole varaa katsoa, se tulee heti. Nythän siinä tulee alkuharjoituksessa just sitä, että maailmassa lähtee, no niin, homma oire, se lähti harjoittamaan. Mä opetan sitä, että siihen ei ole varaa, vaan mä tuun uudestaan, jos selkäskään. Niin tämän lopputavoite tässäkin on se, että mä seison tässä ja tarkkaan sitä koiraa, se haukkuu kiuskusti, ettu, koska se tietää, että jos se vilkaisee jokin, niin varmaan tulee iholla, vaikka mä teen mitään, mä vastaan. Niin silleen se opetetaan joku haukkumalla kamppailemaan maailmasta vastaan. Jotenkin jäi semmoinen, että ihan jos voi jäädä sitten mulle, että talvea suunnat tuohon päälle. Siis minua? Ei, vaan siis niin kuin, se koira jäi vähän hämilleen, että sen olisi pitänyt niin vielä. Se on osittain siitä, että tässä joukin suurella siitä, että kun mä en ole vielä tässä harjoituksessa, kun se opettaa sitä asiaa, niin sitä ei voi olla. Niin mä en ole vielä niin ilkeä, että sekä oikeasti haluaisi, että nyt äijä niin pois siitä. Vaan se on ihan tyytyväinen ja sitten se niin siihen, että se vähän pitää itsensä koskematta, hän kysy siinä, missä se on kurtasko, hän kysy siinä. Et sitten kun se menee siihen, että otetaan kiinni ja niin vähän rajummin ottaa maalimies kiinni, se suuttuu todella pois sitä ja maalimies vetäytyy, se tuo sille sen tyytyksen. Sainpa ajettua pois sen, sainpa ajettua. Ei se siinä muistele, että olisi kiva saada tehdä vielä purra. Joo, eli se ei olemaan. Niin. Joo. Se on vähän sama, että jos on tuossa jäätelökioskin jonossa ottaa, että se pääsee ostaa jäätelöä ja joku tulee vähän nipistelee sinne, on se mene pois sitä, sitten sä pyytää, jos sä saat se jäätelö. Nyt toi koira ei saa sitä jäätelöä, että se on purra.
sitten kun tilanne on niin vakava, että joku meinaa vetää sinun turpaa ja sä et sen pois siitä, niin kyllä ehkä tulee jääkeä. Siinä vaiheessa vastaatiin jee, vai onko se tarkkaan. Että se oli se, kuinka vakavaa tämä on, kuinka paljon se kokee tyydytystä siitä, että sä ajaa minut pois. Ja nyt se ei vielä ihan hirveästi kokenut, koska mä en ollut vielä niin ilkeä. Mutta se oppi sitä ideaa, että miten toi ajetaan pois. Että sitten kun se päivä koittaa, että mä oon niin ilkeä, että se todella arvostaa, että sä ajaa minut pois, niin sitten se osaa sen jo. Sitten se ajaa minut pois ja sitten se on tyytyväinen siitä, että se lähti pois. Se on siitä lopputapa. Osahan siitä tuli alussa sellaisia hauskoja. Näissä harjoituksissa usein tulee niin kuin, voi tulla ihan siitä, että jos se koira odottaa purua, niin se voi niin turhautuneisuutta, että sitä tuu sitä purua, mitä se tuli ehkä tänne tekemään. Semmoisesta voi tulla haukku. On koiria, joille ei otettu yhtään purua, että ne ei voisi sitä odottaa, kun ne tulee, kun tehdään tämmöinen, kun se ruvetaan pikkuisen kiusaamaan. Niin se tilanteen pitkäpiimäisyys ja se, ettei mitään tapahdu, ja kaveri vaan kävelee tässä, voi aiheuttaa myös turhaamaan. Tämä on mikä se koira on siitä, että ei ole vielä sellaisia varsinaisia hyökkäyksiä. Mutta tässä tuli nyt sitten niitä kiinni, kun sitten pääsi vähän lähemmä ja tuli, että se tuli kohti ja lytti puhuja. Tämmöisellä aloitetaan usein. Joo. Tämä selvästi isosti. Aggressio. Ja tämä on se, mitä tarkoitin tässä aikaisemminkin, mitä puhuin siitä, että laitetaan sinne kevyellä valaa. Mun mielestä tässä missään vaiheessa se koira ei kokea mitään tilannetta vakavasti kuitenkaan. Vaikka sen se oivalsi, että toi on vähän ilkeä toi äijä, jos miten se häirää. Mutta se on se, mikä mun mielestä on oleellista, kun me aloitetaan varsinkin, jos me tehdään. Ja tämä taktiikka on se, mikä mahdollistaa tämmöisen ajatuksen tekemisen pennulle. Että pennulle ei kannata tehdä mun mielestä ehkä ihan sellaista hirveä totista. Tämä mahdollistaa, että me voidaan pennulle ja hakea sellaisia tiukkuisia reaktioita. Koska ei tämä ollut sekään myös. Hän ei otteli hänkään, koska ei tämä nyt vakavaa ole. Eikä siinä varmaan tullut sellaista mieleen, että selviäänkö tällä hengistään kasvuvuonna. Vaan tämä oli niin positiivinen sille kuitenkin, vaikka siinä vähän joutui suhtautua, se oli joku ärsyttävä hääräämässä. Se on se filosofia ja ideologia. Kiitos. Tietysti.